Tervehdys kaikille. Me saatetaan saada vanha ES takaisin, ja mä selitän miten. Mutta mun täytyy nyt selostaa eka vähän lorea, että te ymmärrätte tämän koko tilanteen. Kuten te saatatte tietää, Euroshopperin reseptiin on tullut järkyttävä uusi mullistus. Sokerin määrää vähennettiin huomattavasti, ja tilalle pistettiin makeutusainetta. Vaikka mä tolla ES:n maisteluvideolla sanoinkin, että uusi Sugar Free ES saattaa maistua jopa vähän paremmalta, niin nyt kun mä olen juonut kokonaisen tölkin, niin mä oon kyllä ihan eri mieltä. Mä oon ihan lapsesta asti, tiettäkö, välttänyt noita Sugar Free juomia, ihan vaan sen takia, että mä oon aina ollut tosi alipainoinen, niin ei sillä sokerilla ole vittu mitään merkitystä. Se isoin ongelma tässä on vaan se, että mä en oo yhtään tottunut siihen niin kuin makeutusaineen makuun, niin se maistuu ihan hirveältä joka paikassa. Tai, no, en mä tiedä ihan vitun hirveältä, mutta kyllä se normisokeri on mun mielestä parempaa. Se vaan on niin kuin mun tottumuksilla parempi vaihtoehto. Niin kuin toi uusi ES, se maistuu vaan Sugar Free Mekikselle. No kuitenkin, moni kuvittelee, että toi reseptin vaihdos johtuu siitä, että Britanniassa tuli uusi laki, joka määrää, että jos sun juomassas on liikaa sokeria, niin sitä ei saa pistää kaupan parhaille hyllypaikoille. Eikä pelkästään EAssa, vaan esim. Mountain Dew on horjahtanut, ja kaikki Mountain Dew-pullot tästä eteenpäin on sugar free. Eli niissä tölkeissä on vielä sokeria, mutta ne maksaa enemmän. Ja tää on ihan perseestä, koska siis ainoat niin kun, tommoset juomat, mitä mä ostin, oli ES ja Mountain Dew. Se oli aina se go-to, plus no Jaffa. Mut Jaffa ei oo vielä pilalla. Hyvä vittu Jaffa. Ja siis monessa kaupassahan oikeesti no juomat maksaa niistä hyvistä hyllypaikoista. Et sen takia ES ja noi halppisvaihtoehdot, ne on aina jossain piilossa, jossain alahyllyssä tai tolleen, koska esimerkiksi se kokis, Coca-Cola, ne on maksanut siitä, että niiden juomat on kylmässä. By the way, ootteko te kuullut, että Britanniassa myydään semmosia ES-versioita, mitä Suomessa ei ole? Mä jostain syystä nyt löydän netistä vaan ES Sugar Freen. Eli ei siis se uusi sokeriton ES, vaan siis ihan täysin sokeriton vaihtoehto ES:lle, mitä ei myydä Suomessa, sitä on vaan Britanniassa. Sit niitä oli kyllä enemmänkin, siellä oli tyyliin 1,5 litran pulloi ES:ää, sit siellä oli joku sitruuna ES:ää, jos mä oikein muistan, mut mä en löydä niitä enää. Ja joo, mä koitin silloin tilaa niitä makutesteihin, mutta kukaan ei suostunut postittaa niitä Suomeen. Mutta tosiaan, se Britannian uusi laki, se ei ole muuttanut ES:n sokerikontenttia, vaan ainakin tän uutisen mukaan Kesko oli vaan kattonut, että jahan noi Sugar Free -juomat myy tosi hyvin, niin mitä jos sen sijaan, että otettais se valmis Sugar Free ES, mikä on jo olemassa myyntiin, niin mitä jos vaan pilataan toi vanha ES? Mä oon ainakin itse henkilökohtaisesti sitä mieltä, että on silleen vähän turhaa muuttaa limsoja ja energiajuomia kokonaan sokerittomiksi, et ei sillä, että kyllä se Sugar Free -vaihtoehto saa olla olemassa niitä varten, jotka niitä haluaa, mutta mun mielestä olisi hyvä, että olisi myös se sokerillinen vaihtoehto. Koska on ihmisiä, joille niin kuin se ekstra sokeri ei tee pahaa, ja ne osaa juoda niitä juomia kohtuudella. Ja muutenkin, jos sä meet kauppaan ja sä ostat energiajuoman tai limsaa, niin kyllä nyt suurin osa ihmisistä tietää, että ne lihottaa vitusti, ja siinä on joku miljardi eri tapaa, millä se tuhoaa sun kehos. Että kyllä se on niin kuin peruskoulusta asti puputettu tota vitun paskaa. Mut mun mielestä ei vaan oo kaupan tehtävä vahtia, mitä läskit tekee. Mutta toivoa löytyy vielä. Tän artikkelin mukaan ES:n myynti on laskenut dramaattisesti monta kymmentä prosenttia. Eli jos juuri sinä haluat vanhan ES:n takaisin, niin äänestä sun lompakollas. Älä osta sitä Sugar Free ES:ää. Mä voin ainakin itse sanoa, että mä oon ostanut vaan yhden semmosen sokerittoman ES:n sitä maistelua varten. Et mä oon nykyään, jos mä ostan jotain energiajuomaa, niin juonut pelkästään Red Bullia, koska se maistuu aika lailla samalle kuin vanha ES, mutta valitettavasti se maksaa joku 90 kertaa enemmän, varmaan yli 1 000 000 kertaa enemmän, niin se vähän harmittaa. Kuitenkin, meidän pitää aloittaa Suomen laajuinen ES-boikotti. Älkää ostako sitä, ja kertokaa teidän ystävillekin, että ei osta sitä. Että me saadaan ehkä vielä joku päivä vanha ES takaisin. Se oli Jussikalle täällä taas. Jos tilatut ottaa, niin tilaa kanava. Jos tykätytyttää, niin tykkää tästä videosta. Ja me nähdään seuraavassa videossa, joka toivottavasti ei ole enää ES-aiheinen. Tai, no, itse asiassa mä toivon, että seuraava video on, joo, vanha ES tuli takas. Se olisi tosi siistiä. Kuitenkin, moro!